No niin, rekki lähti palaa. Nyt on pakko kertoa tämmönenkin tarina. Mä oon monta kertaa jätkille puhunut, ettei jää kertomatta. Vuonna 1995-1996 oli lähetti korporaali Jaakkola ja tosissaan tuossa on monta kertaa mielessä kertoakseen, mutta nyt ehkä kerron nyt sitten ensimmäisen ja viimeisen kerran, mutta olin sitten partiopaikalla, hammipuhali kädessä ja olin siinä niinku batteri paikalla ja toivottavasti akku kestää niin kauan, niin siinä oli jossain hakemuksissa jotakin LA ja HAMI juttuja, koulutuksia. Se ei mennyt ihan inttityyliin, vaikka mä näytin. Tästä on onneksi niin paljon aikaa, niin voi puhua asiasta, niin vähän näytin 30 MHz ja niin muuta kaikkea pikkujuttuja. Mä oon yhden kaverin kanssa puhunut. Tietää. Ai vittu, räätälä ja siinä oli partiopaikalla ja vähän niinku sillain niinku viimeistä 2 tuntia. 2 tuntia menossa, että piti vähän ruveta nuotioon sammuttelemaan ja yhtäkkiä rupes rektisalkku huutaa, että täältä tullaan vähän vitun kovaa. Mä ajattelin, mitä helveti. Pässitystä taas, nyt tässä on taas meneillään. Mä ajattelin, no, ei mitään, antaa tulla. Ja siinä pässityksessä oli monta muutakin 2-3 päivän aikana. Joku hamikoulutus oli. No, niin. Ja perkele, sieltähän tulikin sitten. Mulla oli siinä makkaraakin jonossa. Siellä tulikin 3 kääröä ensin sidettä. Mä ajattelin, no mitään. Ottaako harjoitusjuttu? Häh? Ei mitään. Sitten toinen pää olikin. Lupas muuttuu punaiseksi. Joo, ottaa jotain harjoitusverta. Harjoituksessa meni vähän granaatti käsille yhdelle pojalle. Mä ottan mitään vittua. Joo. Mä ajattelin siinä vaiheessa, että joo, ei mitään. Ja siinä tuli sitten toinen auto heti perään ja sanoi vaan, että polta noin pois ja jäät partioon siihen vielä. 2 tuntia, mutta no, kyllä mulle kelpaa. Ilta-alto hämäree. Ja rupes tulee niinku hyvä ja mä ajattelin, no kyllä se nyt poltollaan. Ja mä ajattelin, sitten ottaa yhteyttä, kun akku rupeaa loppuun, että joko vois mut tulla hakeen pois. No, niin sen sitten kävi, että haettiin pois. Joo. Olihan niitä yöharjoituksia ynnä muuta. Yömakkareita monta kertaa. Terveisiä kaikille. Ikimuistoisia korporaaliaikoja. Nää kyllä niinku tuli taas mieleen tästä yhden videosta. Nää niinku niin mahtavia. Ei oo hirveesti puhunut. Mut kuitenkin ne. Eipä siinä ei ehtona paljon syöty makkaraa, kun tullaan polttaa verisiä siteitä pari happua, niin hyi vittu. Tulee vaan välillä vähän muistot mieleen. Näihin kuvia tunnetaan.